Minä tässä mietin, mitä mä rupean tässä tekemään. Että noihin moppoihin mä en nyt jaksa koskea. Niin pitäisikö ottaa nuo pitää nuo akut purkaa noista pois. Jos mä saisin noista edes yhden toimivan vehkeen, niin olisi hyvä. Ja tuota vois katsoa tuota isoa lautaa. Sehän pitää purkaa kans kokonaan ja renkaatkin varmaan katsoa ja paikata. Ja no, otetaanpa nuo pikkulauvan akut nyt ainakin pois ja katsotaan mitä niistä löytyy. No, tämä näytti 29 volttia. Tuonne väliin mä oon vaihtanut pari patteria. Tämä näytti 32 volttia. Mä en nyt yhtään muista, että onko mä edes aukassut tätä. Tässä ei tosiaan, tässä on laturi täällä, tässä ei ole laturia. Se on ohjaimessa. Koska tämä on vaihdettu. Tämä kulkee vähän enemmän. Täällä on aivan hirviänä johtoja verrattuna tähän. No niin, eli tästä kun katsotaan mittarilla, mistä se näkyy tuonne plussa, tuosta näkyy 3, sen pitäisi olla joku 4,2 ja 8,4 ja nyt ollaan 11 piste, täällä on 15, täällä pitäisi olla 19, niin täällä ei ole, eli tämä väli on sama, sitten taas nousee ja tämä väli on taas sama, sitten taas nousee. Eli tässä välissä on, no tuolla näkyykin, tuota ei ole vaihdettu 2 patteria. Täällä näkyy kosteutta. Sitten täällä, tuolta ei ole vaihdettu 2 patteria. Tuolla näkyy kans vähän ruostetta. Ei se on resu. Tai sitten se on tämä piirilevy, mutta aukastaanpa tämä toinen. No joo, jos tästä katsotaan, täällä on 3 plussaa, 3 miinusta. Eli tämä pitäisi olla 8 volttia. Tämä näytti vain 3 volttia. Tämän taas pitäisi olla 16 volttia. Tämä näytti 10 volttia. 3 volttia. 10. 14. 21. 28. 30. 14. Eli. Olisiko täällä ja täällä vika? Täällähän se nousi aika hyvin. En tiedä, pitää purkaa ja mitata jokainen patteri erikseen. Mutta tuo akkuhomma ei ole nyt tämän päivän hommeli. Mehän ruvetaan katsomaan tuota isompaa sähköpotkulaata. Puretaan se ja laitetaan runko kuntoon ja katsotaan sitten että saadaanko nuo moottorit toimiva, eikö saa. Oikein päin johot ja kaikki. Toivotaan, että saadaan, niin ei tarvitse ruveta muokkaamaan koko systeemi. Tässäkin on vähän semmonen homma, että mistä mä aloitan. Mikä tässä oli mukaan rikki? On vaihdettu nuo, mutta tämä on ainakin rikki tuo kiinnitys, pikalukko. Etujarruja ei oo, mutta pitää ottaa tuo rengas ainakin pois. Rengas pois ja no siinä on vaijeri, joo. Eli toista mutteria. Voi herranjumala. No puretaan tuo etupää nyt tuosta ainakin. Ja joo, täältähän paljastuu kaikenlaista. Täällähän on johot. Jotkut johot tulee täältä jo läpi. Ja tämä on ollut hinkannut tuonne renkaaseen. Oi helvetti.
Tää on tupeles. Joo. No ei se oo kyllä ihme, ettei tämä oo tää moottori toiminut. Täällähän on aivan paskana nämä johon. Ne pitää katkaista ja korjata. Oi vittu. Onpa kyllä melko hyvään kuntoon mennyt. Tekasta välillä vähän ruokaa, niin pottumuusi ja possupiivejä ja sitten on tämmönen kermainen juustokastike. Ja tuossa on muuten minun jäljiltä keittiö. Ei siellä ole mitään turhaa. No tuolla on joku ruska ja paistinpanu, mutta kumminkin. Nyt ei jaksa aukasta koko tätä. Nämä on pyöriät nämäkin. Niin tästä liitetään nämä kaikki ja toivotaan, että se sitten mahtuu olemaan siellä. Otetaan jokaisen sukat, kaikki liitetään, sitten iso sukka vielä päälle. Katsotaan. Tuohan mun piti hitsata. Tämä on poikki se vähän tämä systeemi. Niin se väännättää, se ei ota tähän sitten ollenkaan. Hitsataan nyt tuosta. Vähän pitää putsata mutta silti tämä on aika löysä tämä systeemi, eikä sitä voi kiristää mistään, niin tekisi mieli tehdä kyllä joku pultti vaikka tuosta läpi, että se oikeasti pyssyy, että se ei niinkö hakkaa tällä. Minä tässä mietin, että mistä mä saan tommosen laturin päin, kun mulla on vain yksi laturi, 48 tai no 52 volttinen tuossa sähköpyörässä, mutta että tuolla olisi tuommoinen oikeanlainen pää. Mutta eihän mä tuommoista rupia. Mulla on tuommoisessa pikku sähköpotkulauvassa. Siinä on semmonen samanlainen pää. Niin mun pitää nyt purkaa tuo kaappi tuosta ja ruveta etsiä sieltä semmonen. Jossain pussissa pitäisi yksi olla ainakin ylimääräinen. Löytyi se ja tuo ei olekaan tommonen irrotettava. Tämä pitää nyt jotenkin saada tuonne kiinni. Ja siihen se mä putsasin nuo ja otan tuon toisenkin pois. Se on tuossa nyt. Nui. En tiedä, mitä näillä on merkitystä. Että näitä on kaksi. Lattaako se nopeampaa, jos laittaa kahdella laturilla vai voiko se laata vaan yhdelläkin? Pitääpä tarkistaa tuo asia, että ei nytkö tuossa kattoon niin eihän mulla riitä edes potku tuossa 48 volttisessa. Se on 54 volttinen laturi. Tuo 52 voltin akku, niin sehän tarvii 58 volttisen laturi. Vittu, se varmaan maksaa ihan helvetisti. No, jos mä laitan tämän nyt ensin kassaan ja katon yleensäkin, että toimiiko tämä ennen kuin rupeaa monen 100 euron latureita tilaamaan. No, turhaa työtä. Katoppa fasaanissa. Alahan mennä siitä. Ei se ymmärrä. Hyökkääkö se päälle? Alahan mennä siitä. Koko. Stupid. Nythän mä muistinkin, että tuohon pitää porata uudet reijät, isommat. Ja nämähän on paskana nämä kierteet täältä. Pitää tehdä isommat kierteet tännekin. Se on päässyt tuossa hinkkaamaan. Pakko tehdä isommat kierteet. Siinä alkaa olla vähän läpi näitä johtoja tältä oikeasta paikasta. Toivottavasti tänne nyt ei tule enempää paljon. Ei sinne pitäisi tulla. Mutta joo. En tiedä vielä, kello on jo 11, että pitäisikö mun vielä tuo rengas koittaa paikalle. En mä voi, kun mulla ei ole en viitti tuota huolta. Kyllähän mä tässä jotain pientä voi vielä tehdä, mutta. Siihenpä se jääkin.
ehkä laittaa tämän napi. Tässähän on nyt nuo katkaistu pannu. En mä muista miten päin nämä kaikki tuli. Tää kokeilla ja katso sitten tuosta yhdestä tuo. Tästähän puuttu kans jonkunnäköinen nappi. Pitääkö siihen joku tehdä? Tuo on nyt laitettu kiinni kokonaan ja sitten mä hoksasin, että nämä on kaikki nämä moottorivaihepiuhat, niin näistä puuttuu. Täällä on poikkikin melkein tuo kokonaan. Kaikki on vähän niin kuin palannut. Ja en ihmettele, miten ne on ollutkin tuolla. Kyllä me vaihdetaan kaikki nämä. Mulla nyt ei noita pyöreitä ole, mutta mulla on sitten tämmösiä suojattuja. Näitä justiinsa. Nämä menee sisäänkään ja on hyvin suojattu. Voi laittaa vielä vähän ehkä nestemäistä sähköteippiä tonne, niin pysyy. Vaihdetaan kaikki nämä. Joo, siinä on nyt uudet liittimet ja ne on laitettu noin. Sama täällä. Kaikki nämä. Täällä on 9. Nyt ne on hyvät ja pysyy eikä palaa eikä mitään. Tässähän tuli oikein kuumassa. Joo. Voit sulle tehdä tilaa tähän vielä. Mahtuu mopoja. Kyllä katsoa sitä jotain sarjaa joutaa katteleen. Huomenna voi jatkaa. En tiedä käykö Poitsun luona. Sillä olisi terassiremontti. Mutta perjantaina saatan mennä ainakin, jos ei ole huomenna saanut sitä kaikkia valmiiksi. Joo. Tuonko sais huomenna testattua, niin tiedä sitä kannattaako ruveta edes laturia hommaamaan. Oli niitä halvempiakin latureita 2 ampperitunnin. Taisi olla väärällä päällä ja näin, niin pitää olla se 58.8 ja G16 tuo laturinpää. Mutta joo, tästä taitaa tulla nyt parin päivän videota. Jatketaanpa huomenna, jos tuon parissa. Niin